vuonna tuli se hopeaa. Valepa voitti viime vuonna mestaruuden ja Valepa on nyt pronssiottelussa. Vei ensimmäisen Loimoa vastaan 4-3-1 ja tänään pelataan myös toinen pronssiottelu. Aika oli se pidetty tekninen sellainen. No, kuka passaa Kouki. Hietanen tälle ujottaa. Hienosti kävi Kouki hakemassa lukintoa erinomaisesti. Yleisö jo vaatii täällä jo pillin vihellystä. Kosketus virrettä, passi jää, sitten menee väärällä puolelta myöskin ohi. Aika monen säälin jälkeen Kokkolantin kertotti kuitenkin sen pisteen sieltä. Ei ehkä ihan kaikkein kauneita palloa tuossa välillä ollut. Nää tätä lipsahtaa ensin takapasta Zenitsille vähän kyseenalaisesti, ja nyt tää ihan passi sitten lipsahtaa vähän pitkäksi. Ja rumasti päättyy tämä pallo. Pitkä se oli kyllä, mutta vähän heikkoja suorituksia täällä. Tommi Siirilä, 2-0-3 miehellä mittaa. Ja koko ura on ollut Kokkolan tiikereiden väriä. Myös tätä takapatereita näkee ihan mielellään. Tuossa on aina se ongelma kuitenkin, kuinka torjujat jakaa näitä paikkoja. Nyt tässäkin Petri ei kestänyt, mutta onneksi intoa ja nälkää oli valmennuspuolelle ja tulokset puhuu kyllä sitten taas puolesta. Ratkaisu on ollut täysin oikein. Se on upea jatki kyllä Tommin lentopallon uralle. Mitaleita on jälleen tulossa. Minkä väristä? Onko rajalla Koukiin iskunut? Kyllä vaan on. Viime hetkellä päättää tiikeri todeta jättää menemättä tuohon. Tulee tilaa yhtäkkiä, puolustus on pallonut vähän lähelle. Siirillä tuo pallo on missä saanut, että laski, että pallo menee pitkäksi ja vanhaa sitä jälkeenpäin. Mutta ei missään nimessä hyökkäyksiä kuvaa. Ja Ville Kakko täällä sitten lyö tahtia, kun Zenit on aloittamassa. Vintaa tulee. Kumpani otti ihan viisasti vielä pallo peliin. On joku hyvänen nostaa pallon vanha maajoukkue liberona. Näyttää Kouki. Torjunta paikallaan. Määttä uudelleen Koukia. Ei auta, siellä käy nimittäin Roppon hakemassa pallon. Ohjelma torjuntaan. Näin näyttää päätuomari Vartiainen. Kyllä se taitaa Määttää osua lopulta, koska Määttä auta saa nyt vain paljon, joka protestoi. Hieno taistelu tiikereitä, kaksi hakupalloa komeasti haettu. Ensin hakee Hyvärinen tässä hakee. Tässä tää oli hieno tää Hyvärisen. Uskon, että sen saa nostettua kämmenen suorana tossa. Saa kuitenkin nostettua pallon ikään kuin taaksepäin. Että monesti vaikka tuossa osuu tuohon palloon, niin se lentää verkon ali. Niin tää pallo käytetään taaksepäin. Piste siitä kotijoukkuille. Tiikeri ottaa 17-14. Ja leveäksi menee. Zenitsin iskun lyönti kakkos paikalta. Tiikerit on karkaamassa. Nyt avaus erässä. Zenit mielellään yrittää kyllä lyödä rajapuolta. Varsinkin täällä ykkösmainen hyökkäyksessä. Jos siellä vain tilaa on ja useimmiten osuu kyllä sitten laitotorjuja käsiin, mutta silloin kun se ei osu, niin siinä on aina tuo vaara, että se karkaa leveä. Ville Kakko käyttää aikaa. Ottaako Kokkolan tiikeri, jos tarjata toisen mestaruuden, ottaako Hurrikan Loimaa sitten ensimmäisen. Virheeksi mutta pisteitä tulee. Jälleen Iitari Partiainen päätoveri näyttää pisteitä Kokkolan tiikereiden 19-14. Ajatus on hyvä. Ehkä aavistuksen matalaksi jää toi passi tuo Kopposelle, mutta se olisi tullut kyllä tuossa Leppälää vasta nousemassa ilmaan. Siinä oli lääniä kyllä ohittaa torjuntaa hyvinkin, mutta pikkasen matala passi ja sitten ahden lyönti kohti rättiä. Piste Kokkolan. Kihou. Matalana hyvin tuli tuo passi ja Kihou nostaa vielä pallon peliin. Hietanen käyttää pitkiä koipia kiinni, mutta katsomon puolelle menee hyvä taistelupallo. Ja siinä jälleen Steven Kihou. Liikkeveiden passari näyttää hyvää esimerkkiä tässä näin. Aika pitää nousee tuo vastattu. Mä ajattelin melkein pakotettu tuohon ratkaisuun, mutta ratkaisu on sen verran terävä, että pääsee kylläkin yllättämään tuota liikkerin puolustusta. Ja sitten Hietanen hyvä, ettei takareittää reväyttänyt tuossa lopussa jalkapallon yli. Kouki. Ihan kuppi jälleen tuokin ja sitten... Näitä ei mielellään näkisi. Ei, siellä on kommunikaatiovirhe. Sen verran tietysti Mökääkin on salissa. Siellä ilmeisesti Saus on huutanut, ettei ole mukana käytettävissä, koska Hyvärisen toi vastaanottotilanne. Hän blokkaa siinä tavallaan Saussin juoksulinjan, eikä Saus pääse hyökkäämään tuota palloa lainkaan. Ja Kiho ei sitä kuule eikä näe. Passi menee kaverille, joka ei ole valmis hyökkäämään. Mä valoin tämä Sammelmoa siellä tarkkana taustalla. Ja ässänä sisään, niin meni Koukiin. Vieläkö pääsee Hurrikaani Loimaa taistelemaan vielä jopa erä voitosta. Onnenkantamoisia häntä ei tietysti aina ole, mutta kuuluu rohkea syöttö. Palkitaan joskus tämmöiselläkin pisteellä ja Tommi Tiilikainen pistää peli hetkeksi pois. Palataan, että niitä yllätyksiä täytyy tulla. Oli ne sitten isoja tai pieniä. Valepaha voitti runkosarjan tiikerit
Hurrikaani oli runkosarjan neljäs. Hietanen tulee kyllä korkealta kovaa ja tyylikkään näköisesti. Petrusen nyt taitaa ajatua verkkoon, joka tapauksessa pallo oli ilmassa jo ja ehkä joskin ehkä pelattavissa enää, mutta Hietanen tulee kakkospaikalta, hyökkää tuonne puoliviistoon tavallaan koukkiaseen kautta polkatsu. Mäntylä pelastaa Petrusen uudelleen, yrittää sen takarajalle, mutta ei onnistu ja Tigerit karkaa avauserässä 21-17 johtoon. Vähän karkea on tää Petrusevicin kosketus tässä. Varmasti hakee semmoista pientä kivaa kumuraa kohtaan, ei ole yhtä turkkaa, mutta saa vähän osuu kovasti käteen ja hyvin käsille tää pitkälle. Ja sitten kun vielä vastaanotossa on tehnyt, on kyllä vaikeuksia, menee kotijoukkue erävoittoa kohden. Erolla jo 5 pistettä ja joukkuessahan jo hurrataan kuin otteluvoiton malliin. Vähän lipsahtaa viime hetkelle ja yllättää ja tonto painuu katsomun puolelle. Ärsyttävä pieni sivukierre koko ajan näissä Hietasin aloituksissa. Zenits! Otetaan hienosti kiinni keskeltä. Epäonnistunut senkin, mutta hiukan onnekkaasti jälleen pallo kiertää vastustajan lattiaan. Tää oli ihan viime hetken pienestä kiinni oleva juttu, että iho pääsee ihan nyrkillä pallon alle. Tähän on sivunyrkkiin tuo pallo tavallaan osuu, että se ei nouse puhtaasti ylöspäin. Ja tavallaan pelattavissa oleva pallo, mutta kielellä huolellisuudella paljon paremminkin, mutta välillä tulee näin. Toiviainen Tapio kentälle. Tuttu vaihto Toiviainen, Petru Seevits. Tuomas Koppanen aloittaa. Ihan keskeltä. Lehtana onnistuu. Ja siinä yllätettiin Hurrikaanin joukkue täydellisesti. Joo, edelleen siellä on pientä häikkää ton Tömon kanssa. Ei ole ihan täydellistä. Leppälä pudottaa tuon peipin tuon pystyyn, sen takia sitten tulee piste, jos on pannut normaaliin paikkaan keskelle kenttää, sen on joku käynyt noukkaisemassa. Toki siinä vähän kyllä jäi katselemaan sekä toimijan että vähän tuota palloa, että sen ei olisi tullut pallon pystyyn ehkä vielä kokeilemaan. Antti Leppälä, nuori keskitorjuja 22-vuotias. Petrusevic joutuu kyllä takakenoista asemasta kyllä hyömään. Toimesta Sevits lähtee kaukaa kolmen rajan takaa hyökkäämään. Mitä tekee Petru Sevits? Pääsee tuulettamaan. Petru Sevitsille varmaan aika tärkeä onnistuminen, että siellä on pari asiaa tullut ja ei tämäkään täydellinen rajalöintiä, ei ollut missään nimessä mahdollisuus tehdä, että sen verran pitkäksi karkaa passi, mutta sen verran kova ja tiukka ja ennen kaikkea tarkasti ihan rajaa pitkin ja pallo siitä hyökkäyspiste Petru Sevitsille. Paljon ei ole enää pistettä kuitenkaan jaossa. Määttä 23 pistettä jo Liikereellä. Tuleeko 24? Tulee tästä Siirilän upea päättö. Eräpallotilanne. Tästä näkee kyllä hyödyttä koko Siirilän menemisen. Aavistuksia on tuossa tilanteessa hyvässä. Vastaus oli ehkä vähän nopea. Mutta joka tapauksessa passi tulee hyvin käteen ja ulottuvana pelaajana pystyy aika jyrkkään pallon pudottamaan. Antti Ropponen käynnistää eräpallon 24-19. Ja yleisö on hienosti mukana, matalana lähtee, nyt sitten on pallo verkossa. Muutama ässä Ropposelta heti tämän evän alkuun. Peräpallotilanne jatkuu, Petru Seevits. Lähteekö kokeilemaan riskiä? Kyllä lähtee, mutta leveäksi menee ja näin. Kokkola Tigerit vie avauserältä 25-20 ensimmäisessä finaaliottelussa ja suora lähetys siis kysymyksessä.